No niin! Ei! Jaakko! Mistä uudestaan? Miksi? Uudestaan, lauletaan yhdessä! Okei. Mä laulan saatana laulun tai oikein saatana äijä saa teille. No niin, se on hyvä. Lauletaan siinä kuusen alla, seisoi elämäkki paikallaan. Kun Rossakeskuksen ohi kuljen tiessä, kohta tullut porukka messaan. Se tarjoilija tuokaa mulle kolpakko, yhtä kylmä niin kuin aina ennenkin. Mulla on kova järväs ja paksu lompakko, ja kohta tullut porukka messaan. Suomen niemellä, suomen kielellä, äijä tuutaa aivan perkeleen. Ja kun Suomi pelaa lätkä, se iskee joka jätkä kaljakoneeseen ja ukko metsaan. Ukko metsaan. Liisaa me katsellaan kun viinaa juodaan ja me tullaan kuvalaan. On polikko kun kaikki ovi, pakko puhartaa. Metsoliin kamarilta, meitä tullaan putskaan hakemaan. Vai kerron, ei meitä pelko herran, saa jumalauta eliä juuri. Lape! Kielellä, suomen kielellä, äijä huutaa laiva perkeleen. Suomi pelaa lätkää, se iskee joka jätkä kaljakoneeseen ja ukko messaan. 23,5-vuotiaita tää Niho ottaa meillä. Kerää yhden laulu, eikä yhden kynneleen. Haluun kertoo meistä onnenkelistä, ja päänen alla asustaa. Ukko Metsoli huutaa aina tuolta kamarilta, meitä tullaan putsana hakemaan. Ei meitä pelko herra, saa jumalauta hiljaa juhlimaan. Kielellä, suomen kielellä, äijä tuutaa laiva perkeleen. Toi juontaa juurensa 2007 vuoden yhteen. Se iskee joka jätkä. Ei näin enempää. Mä hypin taas sitten sänkin päällä pelleen näin huusin vaan poro. Laiva perkeleen. En mä rähisty, mä vaan olin kännissä. Hei hyytyy! Noniin! Eiks se poimaa dokaa kovaa, hä? Perkele! Saatana! Kuulemma vittu! YouTube kutsu. Onko se muu pilasoimassa saa? Tulevaisuus taas tahto.